Hän on Pirjo Kanerva, suomen kielen tai siis äidinkielen ja kirjallisuuden lehtori. Ja hän opetti minua Kemin lukiossa 85-86, sinä vuonna, jolloin mä kirjoitin ylioppilaaksi. Pirjo Kanerva opetti mua yhden vuoden ja teki lähtemättömän vaikutuksen. Mä en tajunnut sen oikeastaan vasta itse toimiessani opettajana, että yliopisto-opettajana. Ja mä ajattelen, että kun mä mietin, että mitä mä arvostan opettajuudessa tai minkälainen mun mielestä on hyvä opettaja, niin sillä opettajalla on Pirjo Kanervan kasvot ja persona ja ääni. Ja se liittyy ei niinkään siihen, että hän oli osaava ja ammattitaitoinen ja opetti meille kielioppia ja kirjallisuutta, vaan siihen, että hän jotenkin välitti tavan olla maailmassa ja olla suhteessa tietoon. Hänestä välittyi semmoinen innostus ja läsnäolo ja etukeno, sellainen niin kuin tunne, että oppimalla kulttuurista ja kielestä oppii maailmasta ja tulee yhteyteen maailman kanssa jännittävällä ja kiehtovalla tavalla. Ja voiko olla mitään sen parempaa lukion viimeisellä ennen ylioppilaskirjoituksia, kun saada tällainen eväs loppuelämäkseen. Ja mä luulen, vaikka mä en ole sitä niin aina tietoisesti ajatellut, että mä itse olen yrittänyt jollakin tavalla opettajana, yliopisto-opettajana niin kun viedä jotenkin tätä henkeä eteenpäin. Ja mä oon siitä Pirjo Kanervalle todellakin.